Joo, tervetuloa rakkaat konkelot taas videon pariin. Edellinen video olikin taas semmonen, miten sitä sanois, motivaatiovideo tähän puuhommaan. Niin yli 4000 kilowattituntia meni tammikuussa sähköä, niin kylläpä rupes taas puuhommat kiinnostamaan. No, nyt se alkaa se puuhomma ensimmäisenä, että pitää lapio jättää puuntekopaikka, niin vappaaksi lumeesta ja sitten ruveta köijäämään niitä pölökkyjä tuolta metästä tähän, että saapi pikkuhiljaa tämän puuhomman käynti. No, tietenkin nytkin niin tätä lunta sattaa koko ajan lisää. Se on joko kova pakkanen tai sitten lumisae. Ei ikinä mitään väliltä. Hyvä, mutta eipä siinä mitään, ruvetaan heittämään vähän lapiolla lunta, niin saadaan tähän tehty latusta ja pilkontapaikko. Tää on vähän päässyt kovettumman tämä lumi. Tässä on tullut käveltyä, vaan tehty yhtä polkua. Sitä kautta sitten tällä lumi mennyt kovaaksi. No, tää on muualla tälleen maanpelä hyvä tehdä, kun en sinne katolle en lähe. En lähe sinne lumia puottamaan. Mitä on seurannut ympärille, niin hirmu moni on ollut kiireellä lumia puottamassa katolta, mutta minä olen ihan samoin mieltä kuin niissä lehtijutuissa oli, että Suomessa kaikki nämä rakennukset, alta 100 vuotta vanhat rakennukset, niin nämä on tehty ja laskettu silleen ne katot, että ne kestää. Se ne kestää tämä lumikuorma helposti. Minä olen ennemminkin sitä mieltä, että jos minä lähtisin tuonne katolle ja polkisin sinne jiiriin luntakassaa, mikä siellä luontaisesti on, niin se vaan tekisi patoja ja tulisi sitten vaan lunta. Lumet sulaa siihen veiksi ja menisi aluskatteelle ja tulisi sissä. Luna, tuli mukaan. Siinä jutussa olikin hyvä, että vakuutusyhtiö ei ole saanut noita lumikuorma aiheuttamia kattorakenteiden hajoamisjuttuja ollenkaan niin kuin käsittely, mutta kaikki mitä lumikuormaan liittyvät vakuutuskeissit on semmosia, että sieltä ollaan puottu katolta ja loukattu itsensä. Ja sitten kun kahtellaan näitä autiotalojen videoita, niin siellä on 20, 30, 40 vuotta vanhan seisoneita, tyhjinä seisoneita taloja, missä on katot vielä. Että jos ei ole piipun välistä ruvennut tai jostakin reiästä valumaan vettä sissä ja se on mädäntänyt talon rakenteita, niin ne katot on edelleen paikalla. Ei siellä ole kukka käynyt lunta puottelemassa. Tää on kans niitä juttuja, mitkä jakkaa mielipiteitä. Ja varmasti tullut teistäkin rakkaista konkeroista joku sanomaan, että kyllä ne lumet pitää puottaa. Arvostan mielipidettä. Minun mielipide on, että katot kestää lumikuorma. Ei Suomessa saa niin paljon lunta, että ne ei kestäs. Tuolla on Japaniassa ja Kanadassa, kun sattaa kerrallaan 2-3 metriä lunta, niin ei ne sielläkään puottele niitä lumia katolta. Vielä riittää tätä lumityötä vielä tasaisella muuallakin. Ihan. Kyllä. Siihen edelliseen sähkövideoon liittyen, niin kommentoikahan alle, jos et ole jo kommentoinut, että miten paljon enemmän teillä meni sähköä tammikuussa verrattuna viime vuoden tammikuuta. Eli 2024 tammikuun koko sähkön kulutus verrattuna 2023 tammikuun koko kulutukseen. Meillä meni
yli 1500 kilowattituntia enemmän sähkö. Ja se on musta aika paljon. Oho, rekki. Nelisin kuori. Joo, tähän kun saa pitää urkosen tehty, tuossa mulla pilikontapölökku on tässä. Se on aika matala nyt, kun lunta on tässä iso kasa. Tähän kun saa tehty nyt pilikontapaikkoon, niin sittenhän se pitää kaivella tuo hydraulipuristimen tai hydraulihalakoja alue kanssa, että jos sinne vettää sähköt ja lauhalla ilmalla sille tekisi, jos ei kirveellä koko ajan jaksa pilikkoa. Mutta se pitäisi parikymmentä kuutioa suoha pinokuutioa tehty puita. Ei muuten pärjää. Kyllä. Mutta minä sijaistan teidät tältä ruumilliselta työltä ja minä laitan videon kiinni ja katsotaan kun tämä homma on valmis tai me siirryn tuohon telttahommaan, niin katsotaan sitten tuo, mitä se näyttää tuo hydraulihalakoja alue sitten. No niin, testattahan lämpimikseen. Kumpi se on parempi Luna? Kumpi se on parempi? Tuolle korkean pölökyn päälle pölökky vai matalan pölökyn päälle pölökky? Kumpi se on helpompi halakasta? Mulla on tosissaan tämmönen pikkunen pryhe kirves. Tää ei kovin hyvä oo. Kovin hyvä tähän halakasun hommaan oo. Lunaa! Tulee. Hyvä tyttö. Koirakin otti oikein villit nyt, kun tää on hänestä mukava homma. Myötellin muassa. Mä muassa näin minä muassa. Niin, niin testataan tämä ja sitten tuo pölökky. Tuossa on kyllä hirveästi oksia, tässä ei oo. Niin saahan nääkin samalla pilikottua. Kokeillaan ensin sitä mataa. Hyvä, joo. Tuossa on virulainen justiinsa jalalla. Tälle matalalla ollessa niin ainakin varas osuu koko ajan tuohon. Hiki tullaan heti, silleen ei maha mitään. Ai niin. Nyt kun tuli mieleeni. Niin jos olette kiinnostunut näistä moottorisahoista, maatalousvälineistä eli traktoreista ja 100-vuotiaiden talojen remontoinnista ja sen ympärillä tapahtuvissa toiminnasta, niin käykää kahtomassa kanava Varaparru. Mie laitan sen tuonne mainintoihin alas. Käykää kahtomassa. Meillä on ainakin samanlaiset takit. Niin. Kaveri aloitti tosissaan tuossa 2-3 viikkoa sitten YouTube-kanavan ja siellä on älyttömän hyvää sisältöä jo nytte. Niin käykää kahtomassa äkkiä poikkeeseen ja tilaatkää kanava, niin saadaan sekki hyvän nousu. Jatketaan pilikkomista. Joo, ihan ehdottomasti pitäisi olla isompi kirves. Tää on vähän tämmönen pikkunen retkikirves.
No. On ollut paska sahuri, kun on sahannut pinnon tuon pohjan. Semmonen. Ja sitten tämä. Tää jo lähti, se näyttää, että tää on huono. Tää on niin korkea. Hirvittävän korkea. Ei oo hyvä. Ei tosiaankaan oo hyvä. Aina osuu tuo varsi tuohon, kun joutuu niin yläpuolelta lyömään. Ja kuten huomaatte, niin ei oo oma hattu piässä. On tämmönen villainen hattu, niin aina silminä. Mie tykkään ennemminkin niistä uimahatuista. Uimahatuista, niin ne kestää napakammin piässä. Tumien hylykkeen tämän homman kokonaan. Kyllä se on tuo matalampi on parempi. Tää on huomattavasti parempi. Tässä saa niinku laskea alas asti lyöntivoima. Tää on nyt osissa, tää on vaan keskellä oksia. Tää on tosi hankala. Ei halakki. Ei halakki. En mie pysty tätä tekemään, kun ei oo mulla varusteita. Ei oo isoa kirvestä, eikä kunnon hattu. Ei mitään. Mie jatkan tuota lumihommaa tuossa nytten ja palataan sitten asiaan. Palataan asiaan, kun välineet on kunnossa. Ei mitään. Laittakkee peukkuu, tilatkee kanava ja kommentoikkee. Niitä minä kahtelen ja luen ja vastailen. Ja palataan taas asiaan toisessa videossa. Morjens!